No, mua on pienestä pitäen kiinnostanut, kuinka erilaiset laitteet toimii, ja mä oon halunnut ymmärtää, kuinka erilaiset mekaaniset kojeet ja ilmiöt tapahtuu. Pienenä mä tykkäsin purkaa kaikkia leluja, mitä meiltä kotoa löytyi, ja rakentaa niitä uudestaan, ja rakentaa ja purkaa legoja loputtomasti edes takaisin, että mä voisin ymmärtää, miten erilaiset mekaaniset laitteet toimii. Jossain vaiheessa mä huomasin ja ymmärsin, että ihmisaivot on yksi monimutkaisimpia järjestelmiä ja laitteita, mitä maanpaalta löytyy, mutta niitä ei valitettavasti voi elävältä ihmiseltä helposti purkaa. Kunnes siinä vaiheessa, kun mä olin opiskelemassa, niin tulikin mahdolliseksi erilaisten aivokuvantamistekniikoiden avulla katsoa sinne aivoon sisään elävällä ihmisellä ilman, että se tarvii millään tavalla rikkoa sitä laitetta. Ja siinä taivaassa mulle tuli semmoinen ymmärrys, että ahaa, tämä on se, mitä meidän nyt pitää tehdä. Tämä on se asia, mitä meidän kannattaa tehdä, että me halutaan ymmärtää ihmisen toimintaa ja käyttäytymistä paremmin. Meidän ryhmän keskeisin tutkimusalue on tunteet ja tunneelämme häiriöt. Ennen kaikkea se, miten aivot ja keskushermosto tuottaa näitä tunteita ja mitä siellä aivoissa ja keskushermostossa menee vikaan silloin, kun tunneelämä häiriin. Tämä on kansanterveellisesti erittäin merkittävä tutkimusaihe, koska erilaiset psykiatriset häiriöt, joihin tunneelämähäiriötkin lasketaan, on yksi yleisin tautiluokka ja yksi isoin tämmöinen kansanterveydellinen kuluerä, mitä löytyy. Meidän täytyy siis paremmin ymmärtää, miten ne tunteet toimii, miten niihin voidaan vaikuttaa ja mitä niissä tapahtuu, kun ne menee pilalle tai vikaan, jotta me voidaan sitten niitä hoitaa esimerkiksi lääkkeillä. Jossa on ehdottomasti parassa se, että koskaan ei tiedä, mikä on oikea vastaus niihin kysymyksiin, mitä laittaa. Jokainen työpäivä on tavallaan arvotus, ja sitä arvotusta ruvetaan yhdessä avaamaan sen muun työporukan kanssa. Me ei koskaan tiedetä, mitä sieltä vastaan tulee, koskaan me ei tiedetä, minne me joudutaan tai minne me päädytään, mutta meillä on aina sellainen hirvittävä polte ja halu tehdä sitä ja tehdä sitä porukalla. Ja se tekeekin sitä työstä mielekkään. Me ei kilpailla keskenämme, vaan yhdessä tähdätään siihen samaan tavoitteeseen, vaikka me ei tarkalleen tiedetäkään, mikä se on. Ja sen takia se työ on ihan hirvittävän jännittävää.